Terve Jari. Mun nimi on Markus Lehto. Mä oon justiinsa valmistumassa Helsingin yliopistolta matematiikan aineenopettajaksi. Vuonna 2014 sä olit varmasti katsoa Arnold Schwarzeneggeria, siis Nordic Business Forumissa. Mä en varsinaisesti ollut katsomassa häntä, mutta mä olin kuuntelemassa häntä. No mitäs tää tarkoittaa? Ensin mä luin uutisen, että iso arska tulee Nordic Business Forumiin Suomeen, siis muutaman kilsan päähän siitä, missä mä asun. Totta kai mä halusin nähdä sen. Totta kai mä ajattelin, että mun pitää nähdä se. Mutta eihän nyt opiskelijoilla pistää tollasia rahoja, mitä se maksaa, 7, 8, 9 tai jotain sellaista. Niin mä sitten päätin mennä pummilla. Mä oon ihan rehellinen sulle. Mä yritin mennä pummilla katsoa Arnold Schwarzeneggeria. No mä pistin tän puvunkin päälle ja mä ajattelin, että sitten kun mä pääsen sinne sisään, niin en erotu joukosta liikaa. Mä kiertelin sitä messukeskusta ja kattelin, että mistä pääsis livahtaa ja... No, lopulta siinä on vieressä se hotelli. Siis messukeskus, niin siinä on vieressä hotelli. Mä menin sinne hotelliin ja mä sieltä kiertelin jotain ihmereittejä takakautta ja... Mä pääsin kun pääsinkin Nordic Business Forumiin. Mä pääsin sinne kyllä sisään, mutta mä pystyin olemaan siellä sisällä ehkä sellainen... 25 sekuntia, koska niillä oli sellaiset ihmelaput tässä, tiedäksä? Ja mulla ei ollut sellaista, niin mä sitten lensin ulos. Melkeinpä alta aikayksikön. No, mä olin sitten vähän masentunut siinä ja mä ajattelin, että mä en pääse sinne sisään. Mutta mä en kuitenkaan luovuttanut saman tien. Mä edelleen lähdin kiertelemään niitä kiellettyjä alueita siellä ja mä pääsin tähän lastauslavalle. Siihen, mistä ehkä Arnold Schwarzenegger oli itekin mennyt sisään. Mä siellä kävelin tälleen jo vähän masentuneena ja yhtäkkiä mä alan kuulee taputusta. Ja mä tajusin, että Arnold Schwarzenegger alkaa puhumaan just nyt. Mä en nähnyt Arnold Schwarzeneggeria, mutta mä pystyin kuulemaan hänet. Ja mä itse asiassa mä sain siitä yllättävän paljon irti. Mä en nähnyt sitä, mutta mä kuulin. Mä olin siellä ihan yksin, ei ketään muuta kuin minä. 2016 mä oon menossa Nordic Business Forumiin, nimittäin sun kanssa. Koska mä uskon, että mä oon just se henkilö, kenellä sä haluat antaa sen lipun. Mä haluan olla yksi niistä 50. Ja mä haluan osoittautua sen arvoiseksi. No miksi mä kerroin tämän tarinan? Miksi mä kerroin tarinan siitä, että mä menin pummilla tuollaiseen mestaan? Sä et välttämättä edes arvosta sitä. Mä kerroin tämän tarinan sulle sen takia, että mä haluan osoittaa, että mä todella haluan sinne. Ja elämässä aina pitää tietää, että mitä haluaa. Silloin sulla on suunta, mihin kulkea. Eli mä oon justiinsa valmistumassa filosofian maisteriksi, ehkä vuoden sisään. Ja mun pääaineena on matematiikka. Mä oon tässä opintojen ohella tuhannut vaikka kuinka monta yritystä, siis omaa yritystä. Ensin mulla oli Consult Maget konsultointia, mä tein yritykselle Google AdWords-mainontaa ja tollasta. Sitten mulla on ollut kokeilu, missä mä tilaan Kiinasta tavaraa Amazonien varastolle ja myyn sitä Suomesta käsin Jenkeille. Tällä hetkellä me pyöritään firmaa nimeltä Matikkapelho. Mä oon tosi huolissaan ihmisten alentuneesta matematiikan osaamisesta. Ja sen sijaan, että mä sijaan vaan pyörittelemään mun peukaloita, mä päätin tehdä asialle jotain. Mä oon perustanut kanavan matikkavelho.fi YouTubeen, missä säkin tai sun lapset voi ihan ilmatteeksi opiskella matematiikkaa, vähän uudenlaisella twistillä. Ja sit mulla on myös nettisivut matikkavelho.fi, mistä on mahdollista saada itselleen matematiikan yksityisopetusta. Suomeen parasta sellaista totta kai. Eli se on mun CV kaikessa lyhykäisyydessään. Ja miksi just mut pitäisi valita sun 50 hengen tiimiin? Mä oon saanut Jumalalta lahjaksi ihan valtavan määrän sellaista hyvää positiivista energiaa. Näin ei ole itse asiassa aina ollut, mutta se on sitten toinen tarina. Ja koska mulla on tää hyvä fiilis mun sisällä, tää hyvä olo, niin totta kai mä haluan jakaa sitä eteenpäin. Jeesuskin opetti, että se, kellä on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Että sehän on niin kuin mun velvollisuuskin jakaa sitä hyvää, mitä mä koen täällä sisällä olevan. Mutta näissä hakemuksissa vissi jokainen lupaa tuoda sitä hyvää fiilistä siihen ryhmään, että ei kai se yksinään riitä. No mitä muuta mulla on tarjota? Ihan erityisesti sua varten, Jari, harjoittelin tällaisen uudenlaisen taputustekniikan. Tekniikan, josta tulee ainakin 2 kertaa enemmän volyymia verrattuna tällaiseen normaaliin taputustekniikkaan. Se menee tällä tavalla, kun pistetään vasemman käden tällaiseen pikku kuppiasentoon ja sitten tohon syvään kohtaan rupeaa läiskiä tälleen. Siitä saa ihan valtavat volyymit. Ja mä totta kai opettaisin tän meidän koko ryhmälle. Hei, kiitos kun päätit katsoa videon loppuun. Mä todella toivon, että mä saan olla osa tämän vuoden Nordic Business Forum -ryhmää.